Oikein ihanaa tammikuuta 2016. Nyt on juhlat juhlittu ja tässä kuussa keskitytään edullisiin alelöytöihin. Mä oon bongaillut tuolta kosmetiikan puolelta mun omia suosikkeja ja teemana oikeastaan nyt sitten tää talven hyvinvointi, hiusten ja ihon hyvinvointi. Ensimmäisenä suosikkina on Maluvirtsin Winter Cream, eli tää on nimenomaan talviolosuhteisiin tarkoitettu kasvovoide. Siinä on mukana shea-voita ja pantenolia, jotka huoltaa, hemmottelee sitä kuivaa, vähän jopa kutisevaa ihoa. Erinomainen rauhoittamaan punotusta ja tosi hyvä tämmönen pakkassuoja. Muistakaa kuitenkin, kun laitatte minkä tahansa kasvavoiteen, niin noin puoli tuntia ennen ulkoilua. Hei, se on talvilomakausi ja nyt tietenkin kun mennään varsinkin tonne Alpeille ja muualle, missä on oikein niin kuin tiukka auringonpaiste ja vielä se lumen heijastus, niin muistakaa aurinkosuojaus. Pitsbuin on mahtava merkki siinä mielessä, että oikein tämmöinen klassikko ja nyt sitten tämmöinen mun bongaus, niin tämmöinen 50 suojakertoimen sisältävä monitoimituote. Eli tää on sekä huulille, näin, täältä löytyy huulirasva ja sitten kun ton kieputtaa auki, niin sieltä löytyy vielä toi aurinkovoide myöskin. Kulkee kätevästi mukana ja kannattaa pitää siellä hiihtohaalarin taskussa. Näin talvisaikaan kuivuu iho kauttaalta, eli mulla ainakin itsellä kuivuu erityisesti kädet. Clarenceilla on ihana tämmönen käsivoide, joka on Hand and Nail Treatment Cream. Hoitaa varsinkin nyt talven kuivattamaa ihoa. Ja täällä sanotaan vielä, että esimerkiksi jos on tosi kova vesi, pesee paljon käsiä, niin tää on todellinen hoitotuote sit myös sellaisiin tilanteisiin. Ja kannattaa pitää tosiaan mukana, että käsien rasvaamista ei voi koskaan tehdä liikaa. Sitten mennäänkin hiuksiin, eli talvellahan hiukset on ihan sähköiset ja pörröset ja kaipaa erityisen paljon hoitoa ja kosteutusta. Latvialainen luonnonkosmetiikkasarja Madara, niin täältä löytyy tämmöinen ihana Nourish and Repair shampoo ja hoitoaine. Näissä on muun muassa kvitteniä, joka sitten hoitaa ja suojaa sitä hiusta ja erityisesti tuo sitä kosteutta sinne, eli kunnon pesut ja kunnon hoitoaineet siihen päälle. Ja muistutuksena vielä tähän sitten se, että kun monesti sanotaan, että en halua käyttää hoitoainetta, niin käyttäkää ihmeessä, varsinkin talvisaikaan. Erityisesti sinne latvoihin ja kunnon huuhtelu, niin ei sitten tule lättähiuksia pipon alla. Sitten kun on iho ja hiukset hoidettu hyvään kuntoon, niin mikä viimeisteliskään sen talvikauneuden paremmin kuin tuoksu. Ja mä bongasin tuolta Ale-suosikeista tällaisen pakkauksen, missä on Clean-merkin kesätuoksu. Eli tää on tämmönen myöskin taas hyvin sinne matkalaukkuun sopiva, nimittäin näissä on ainoastaan 15 milliä näissä tuoksuissa. Sieltä löytyy Summer Sun, joka on tuo viime kesän clean tuoksu, ja sitten sieltä löytyy Summer Sailing ja Summer Escape, eli kesä-talven keskelle clean tuoksuilla. Tämmöisiä Ale-suosikkeja tammikuussa. Ensi kuussa ilmestyy sitten taas Beauty News ja katsotaan mitä kaikkea siellä sitten uutta ja hauskaa tälle vuodelle. Mutta käykää ihmeessä osoitteessa beautynews.fi, koska sieltä löytyy edelleen paljon hyviä vinkkejä ja neuvoja kauneudenhoitoon ja ensi kuussa sitten nähdään lisävideoiden merkeissä. Moi moi!